Nyt ollaan nimittäin jännän äärellä, nimittäin nyt ollaan tutkimassa täällä sähköautojen akkuja ja meillä on Iiro kertomassa vähän paloturvallisuudesta, että onko ne sähköautot turvallisia vai ei. Siitä niin paljon keskustellaan, että ei saa viedä laivaa ja ei saa viedä parkkihallia ja muuta, niin se on ehkä se tärkein kysymys, mihin tänään haetaan vastaus. Meppä sivulle pohjantahti.fi kautta Keski-Suomi. Me Nannan kanssa palvellaan mielellämme vakuutusasioissa ihan sama missä päin Suomea sä asustelet. Tämän videon sponsoroi Valle Laturit. Tutustu luotettaviin kotimaisiin kotilatausasemiin oheisesta linkistä. Biil.fi hoitaa sinulle unelmiesi biilin nopeasti ja vaivattomasti Euroopasta. Kurvaa osoitteeseen www.biil.fi. Kerro nyt ensin vähän, että kuka sä oot? No kiitos Harri kutsusta ja kiva, kun sai tulla kertomaan asioista. Iiro Wennberg, toimin oikeassa virkatyössäni paloesimiehenä ja sitten vapaa-ajalla toimin, niin koulutan sähköautojen, kaasuautojen, akkujen turvallisuutta hyvin käytännönläheisesti, pääsääntöisesti pelastajille, mutta myös muille viranomaisille ja yksityistoimijoille. Joo. Ja nyt te teette nyt nämä kaikkea tätä, mutta täällä on yksi halli täynnä tällaista kaikkea sähköautosälää. Ja nyt on siis tosi mielenkiintoista juttua tulossa, että päästään näkemään sinne akun sisälle. Ja sulla on varmaan paljon kerrottavaa, että ei tuhlata aikaa yleiseen höpötykseen, kun nyt aletaan heti katsoa, mitä siellä sähköauton akun sisällä on. Tehdään näin. Eli mitäs tästä nyt löytyy? Jes, eli onpa se sitten kyseessä kännykkä tai sitten energiavarastoon tehty, tämmöiseen merikonttiin tehty energiavarasto, niin kaikki akustot rakentuu aina kennoista. Täällä näkyy pääsääntöisesti kolme erityyppistä kennoa, eli meiltä löytyy ihan pussikennoa, mistä Joo. rakentuu aika usein kännykät ja läppärit, eli tämmöiset sovellukset, missä pitää olla aika kapeita akkuja. Sitten on sylinterikennoja, mitkä on erittäin tunnettuja juuri Tesloista. Tesla on pääsääntöisesti ainoa korkean itäinen valmistaja, joka tällä hetkellä vielä käyttää sylinterikennoa. Ja sitten kolmas tyyppi on tämmöinen prismaattinen akkukenno. Jota käyttää aika monet korkeaniten ajoneuvon valmistajat tällä hetkellä. Se on yleisin rakenne. Ja kaikissa kennoissa on omia pikkuetuja, haittoja, että miksi niitä sitten käytetään. Kaikista kennoista sitten rakentuu moduuli, ja moduuleita on tässä erinäköisiä. Meillä on vähän pienempiä tämän päivän mittapuulla olevia moduuleita. Ja sitten tässä on sitten aika pitkälti se trendi, mihin tällä hetkellä korkeaniten ajoneuvot perustuu, eli moduuleista tulee selvästi suurempia, akustoon tulee vähemmän hukkatilaa, koska kaikki autovalmistajathan kilpailee käytännössä sillä, kenen autolla pääsee pisimmälle sähköllä. Tässä on varmasti osa kuuntelijoista on joskus kuullut tai nähnyt tämmöisiä kiinalaisia superkennoja, eli tässä on Pitblade-tyyppinen akkukenno, eli kiinalainen valmistaja ohittaa tämän moduulivaiheen, ja he tekevät tämmöisiä hyvin, hyvin kookkaita kennoja suoraan tuonne ajoneuvon alustaan, jossa tämä akkupaketti on integroituna. Vaikka monet sähköajoneuvothan tällä hetkellä ei ole vieläkään ihan täysin sähköajoneuvoksi tehtyjä. Minkä auton tämä isoin moduuli? Sitä en valitettavasti saa sanoa, okay. Mutta yleistrendi on joka tapauksessa se, että kun aina tehdään pienempää moduulia, niin tulee ylimääräistä tavaraa sen ympärille, ylimääräistä muovia, ylimääräistä metallia, ja kaikki se on pois sieltä sitten taas sähköisestä toimintamatkasta. Joo. No onko tässä nyt sitten joku palanut? No tässä kehikko. Näkyy esimerkiksi tämmöinen, kun joskus kysytään, että voisiko, kuinka helppoa olisi uudelleen kennottaa vaikka korkeaniten ajoneuvoa. Käytännössä se on aika vaikeaa. Mm. Eli tässä on esimerkiksi tämmöinen ihan laserhitsattu moduuli, ja tulipalon jäljiltä, koepolton jäljiltä, niin tämä laserhitsattu kehikko on repeytynyt irti. Eli kyllä akustosta löytyy potkua tulipalotilanteessa, mutta ei se ihan niin iso mörkö ole nyt kuin ehkä yleisesti luullaan. Mm-hmm. Mutta uudelleen moduuleja voi laittaa, ja uskoisinkin, että tulevaisuudessa sitä tullaan varmasti enemmän ja enemmän sitten näkemään. Niin. Mitäs nämä sitten on näissä purkeissa? No niistä löytyy taas sitten vähän erikoissammutteita, erilaisia materiaaleja, mitä voidaan käyttää tietyin rajoituksin akkupaloon.
tai hieman varauksin sitten munkin tyyppisiin paloihin. Ne eivät ole ihan jokapäiväinen juttu. Ja tässä on esimerkiksi maantiesuolaa, millä voidaan tiettyihin edellytyksiin tuhota esimerkiksi upotettu akku. Ja siitäkin tullaan puhumaan tässä vielä sitten myöhemmin lisää. Aika usein ihmiset kokee tai kohtaa ongelmia, niin kyllä se kuluttaa elektroniikasta pääsääntöisesti löytää. Eli kaikki korkeaniten ajoneuvot rakennetaan pääsääntöisesti tiettyjen turvallisuusstandardien mukaan, ja ne on hyvin vaativia, hyvin raskaita testejä, ja kuluttajaelektroniikka ei niistä testeistä kyllä pääsääntöisesti mitenkään selviä. Ja se osaltaan selittää, minkä takia sitten korkeaniten ajoneuvon akut on kalliita, koska ne on rakennettu kestämään, ja ne on hyvin turvallisia tuotteita. Eli voiko sanoa, että on suurempi todennäköisyys, että se sun kännykkä syttyy palaa kuin se sun sähkö. Monta kertaa todennäköisempää, ja yleensä näihin liittyy yksi ongelma, ja se on ihminen. Eli näitä kaltojen kohdellaan käytetään väärin. Totta kai tulee kennovikoja, tulee valmistusvikoja, niin kuin on aina tullut. Niin. Milloin autossa on ollut jotain vikaa ohjelmistossa tai ripustuksissa, niin totta kai akuissakin on ongelmia. Mm. Mutta kyllä ne pääsääntöisesti tulee sähköpyörät, sähköskootterit, kännykät. Joo. Autokin palaa, mutta se on selvästi harvinaisempaa verrattuna vaikkapa sitten nyt matkapuhelimeen. Ja onhan matkapuhelimiakin käytetty vaikka kuinka pitkään, ja pääsääntöisesti nekin on kuitenkin äärimmäisen turvallisia laitteita. Niin, kyllä. No mitäs täällä on sitten? Täällä on niin kuin lämmityslaitteen näköinen purnukka. Tämä ei varmaan ole lämmityslaite. Ei, tämä ei ole lämmityslaite, vaan tässä näette 2015 vuosimallin Toyota Auris täyshybridiajoneuvon korkeaniten akun. Okay. Eli tämmöinen ajoneuvohan kykenee liikkumaan sähköllä pieniä matkoja itsenäisesti. Näitähän ei ulkoisesta lähteestä ladata. Eli tämän suurempi se ei usein olekaan, vähän ajoneuvosta riippuen. Ja tämä on ilmajäähdytteinen, rupeaa olemaan vähän harvinaista, koska akuistosta on tullut hyvin tehokkaita. Ne tuottaa myös lämpöä. Ja varsinkin litiumionipohjainen akku vaatii aika hyvää lämpötilanhallintajärjestelmää, niin niissä on aika usein tänä päivänä nestejäähdytys. Joo. Toyotahan on näitä pitkään tehnyt, he ovat hyvin kokeneita valmistajia, varsinkin näiden täyshybridiajoneuvojen suhteen. Joo. Eli siinä ei ole vesijäähdytystä vai? Ei, tässä on ihan ilmajäähdytys, niin kuin aika monesti näissä. Ja tämä on yksi moduuli täällä. Kyllä, se on yksi moduuli, ja ne on täällä aika pitkälti siistissä rivissä. Tämä on nyt tyhjennetty, koska tämä painaisi sen verran paljon, jos sitä rupeaisi liikuttamaan. Tämän paino muistaakseni on jossain 40 ja 50 kilon välissä. Joo. Ja tässä on se myös tyypillinen trendi, eli täällä on vaan hyvin tiiviissä niin kuin muodostelmassa moduuleita, että mahdollisimman vähän hukkatilaa. Joo. Ja tästäkin näkee hyvin, että vaikka tässä on nyt ulkoinen rakenne näyttää hieman heikolta, niin tämähän on pääsääntöisesti aina ajoneuvon sisällä korin suojassa, ja tälle on vielä oma tukirakenne, eli sekin on tehty kestämään. Joo, niin hybridiakut on yleensä auton sisällä, mutta sitten täyssähkön akut on yleensä sitten siellä lattialla. Täyssähköajoneuvon akku on pääsääntöisesti aina ajoneuvon ulkopuolella, yleensä ajoneuvon pohjalevyssä, koska se on raskas. Joo. Saadaan painopiste lähelle tietä, ja se on turvallinen siellä. Eli jos se syttyisi nyt jostain syystä palamaan, niin ei se ajoneuvon sisälle tämä liekki tai savu niin ihan ensimmäisenä yleensä tule. Joo. Lataushybridiajoneuvoissa akkupaketit on vähän sekä että. Et monet lataushybridiajoneuvot ei ole rakennettu siihen tarkoitukseen, vaan ne on otettu olemassa olevista ajoneuvokoreista joku ratkaisu ja laitettu se akku, minne se nyt suurin piirtein ikinä mahtuukaan. Joo. Ja täyshybridiajoneuvoissa tämä akku on vielä kohtuullisen kokoinen, ja yleensä tämä sijaitsee takapenkin alla. Vähän vanhemmissa malleissa se on takaluukussa vähän nyt sinne, minne se suurin piirtein on saatu mahtumaan. Joo. Mutta muuten niinku kaikki toiminnot, se battery management systeemi, niin ne on periaatteessa samat hybridissä ja täyssähköautossa. On. Eli tässä voi näyttää esimerkkinä yhden akunhallintajärjestelmän. Eli suurimmalle osalle ihmisistähän tämä ei sano yhtään mitään. Eli käytännössä kyseessähän on tietokone ja softa, joka kontrolloi akustosta erilaisia asioita. Hyvänä nyrkkisääntönä voidaan sanoa, että litiumioniakut ei siellä minkäännäköistä äärikäyttäytymistä. Se tulee tämmöisiin äärilämpötiloihin, kosteuteen, tärinään, hyppimiseen, varsinkaan kolhuihin, mutta näissä korkeaniten ajoneuvojen päästandardi turvallisuustestissä testataan näitä kaikkia asioita. Eli niitä akkuja koitetaan yli- ja aliladata, mutta se ei saa olla mahdollista, koska yli- ja alilataaminen on korkeaniten ajoneuvoille erittäin haitallista. Joo. Eli tämmöiset väitteet, kun joskus useinkin törmää siihen, että
voinko mä yliladata mun ajoneuvon, et voi. Joo. Se on erittäin harvinaista ja se vaatii kyllä käytännössä sellaista teknistä sähköosaamista, mitä ei kyllä suurimmalla osalla korkeaniten ajoneuvon omistajilla ole. Niin, ja vaatisi varmaan jotain puukottamista sinne. Että sinne ei... Se vaatisi kovaa väkivaltaa. Kyllä akuston palamaan saa, mutta näissä turvatesteissä myös testataan tätä akkua esimerkiksi painelevyllä, että tätä yritetään tahallaan vahingoittaa. Ja kannattaa ymmärtää, että tämän lisäksi tulee vielä sitten ajoneuvon normaalit turvatestit, esimerkiksi näissä Euro NCAP-testeissä, niin voidaan sanoa, että tälle tehdään tuplatestaus. Joo. Eli tämä täytyy rakentaa hyvin, hyvin kestäväksi, hyvin kontrolloituun järjestelmään, jossa on käytännössä aina tietokone, joka tarkkailee sen akustin tilaa. Joo. Mitäs tästä taulusta sitten löytyy? No nämä on pääsääntöisesti tehty pelastajien koulutukseen, mutta tästä saa hyvän kuvan siitä, että vaikka korkeaniten ajoneuvot rakennetaan tietyn turvastandardin mukaan, niin nämä turvastandardit ei useinkaan ota kantaa, kuinka jokin asia täytyy tehdä. Eli siellä esimerkiksi velvoitetaan, että korkeaniten ajoneuvosta ei saa saada sähköiskua, nyt vaikka siviilin tai pelastajan. Se on toki mahdollista, mutta erittäin harvinaista. Se vaatisi käytännössä muutaman asian, eli erittäin raan tulipalon, jossa tuhoutuu todella paljon jotakin muutakin, tai erittäin vakavan kolarin, missä todennäköisesti kukaan ei enää selviä. Niin täälläkin näkee, että esimerkiksi kiinalaiset ja varsinkin aasialaiset akkuvalmistajat tekee akkupaketit pääsääntöisesti sillä tavalla, että siellä on mahdollisimman vähän hukkatilaa ja siellä on niin kuin yksi iso osasto, jos sen nyt voi tällainen pelastajan näkökulmasta sanoa. Saksalaiset ja amerikkalaiset esimerkiksi tässä Teslan versiossa, niin he tekee erittäin kolarikestävän akun, eli heillä on usein akkupaketeissa tämmöisiä sisäisiä tukirakenteita. Se on hyvin kestävä akku, mutta tulipalossa, mitä enemmän siellä on väliä, mitä siellä on enemmän ahdasta, sen hankalampi se on todennäköisesti myös sammuttaa, mutta tietyin varauksin totta kai. Kaikki akkupaketit ei suinkaan ole samanlaisia, niin tästä sen pääsee suurin piirtein ainakin jollain tasolla näkemään vähän, että minkälaista ne on, koska me emme voi raahata koko ajan erilaisia akkukoteloita perässä, ne on pelkästään tyhjinäkin niin raskaita ja järeitä, että ne ei meinaa oikein peräkärryynkään mahtua enää. Joo. Onko toi nyt sitten se, mikä erotin, turvaerotin? Kyllä, se ei ole varsinaisesti turvaerotin, eli käytännössä turvasäädökset edellyttää, että akku pitää olla jollain tasolla irtikytkettävissä. Tämä korkeaniten piiri pitää olla irtikytkettävissä ajoneuvosta, mutta siihenkään ei ole olemassa selvää sääntöä, kuinka se pitää tehdä. Eli jokaisesta ajoneuvosta löytyy niin sanottu huoltoerotin, ja sen voi ajatella niin kuin manuaalisena on-off-kytkimenä korkeaniten järjestelmälle, mutta se ei usein ole tarkoitettu hätäerottimeksi, eli se ei ole pelastuslaitoksen ensisijainen työkalu. Eli ajoneuvojen virrattomaksi tekeminen, varsinkin jos me puhutaan nyt korkeaniten ajoneuvosta, se on erittäin yksinkertaista, se on hyvin helppoa. On totta kai olemassa poikkeuksia, että ajoneuvo ei välttämättä sammukaan, mutta kyllä niitä tapauksia joutuu hieman sitten hakemaan. Eli pääsääntöisesti ne ajoneuvot tehdään virrattomaksi kenttäolosuhteissa, ihan niin kuin polttomoottoriautotkin. Okei. Eli yksinkertainen toiminta on hyvin kaunista. Eli vedetään johdot poikki vai? Ei johtoja ei vedetä poikki. Eli jos katsotaan, niin jokaisesta korkeaniten ajoneuvosta löytyy korkeaniten kaapelit, jotka kansainvälisten standardien mukaan me pitää merkata tällaisella oranssilla korkeaniten tunnusvärillä. Ja näitä löytyy esimerkiksi rakennuksista, sähköhyllyistä, noista missä menee ja johtoja tuolla katossa, mutta se ei perustu samaan standardiin. Mm-hmm. Eli onpa ajoneuvo sit saksalainen, amerikkalainen, kiinalainen, ei sen väliä. Mm-hmm. Kaikki koteloimattomat osat pitää merkata turvallisesti oranssilla värillä. Joo. Eli akkukotelon ei tarvitse olla oranssi, koska se on koteloitu. Joo. Joo. Tällä pääsee aika pitkälle ja pelastajille opetetaan niin, että jos se on oranssiväriä, niin siihen ei kosketa. Eli ei tarkoita nyt tietenkään sitä, että jos huoneistokeskuksen auto tulee vastaan, niin me emme mene koskemaan siihen. Miten sitten, niin onko sellaisia niin kuin, että jokainen voisi tulostaa omaa autoa palomiestä varten sellaisen lapun, että mistä saa autoa leikata ja onko niitä sellaisia saatavilla niin kuin autovalmistajilta? On. Pelastuskortteja on saatavilla ja ne pelastuskortti käytännössä tarkoittaa, että on meillä muutaman A4-kokoinen tämmöinen pikaohje,
mitä autosta löytyy sisältä, mistä se tehdään virrattomaksi. Ja pelastusopas on vähän sama asia, mutta se on huomattavasti laajempi, laaja opas, missä on opastus kaikkiin hätätilanteisiin. Esimerkiksi hinausyrittäjille näistä löytyy yleensä apua. Käytännössä, vaikka Suomessakin on ollut kauniita ajatuksia siitä, että jokaiseen autoon pitäisi saada paperinen pelastuskortti, niin käytännössä niitä ei löydy. Joo. Se on kaunis ajatus, mikä ei vaan valitettavasti toteudu, mutta eipä hätiä. Tänä päivänä on olemassa hyviä ja myös ilmaisia tietopankkeja saatavilla, mistä pelastuslaitos pääsee helposti ajoneuvon näihin pelastuskortteihin ja oppaisiin käsillä. Niissä on vielä parannettavaa, mutta niistä on tullut viimeisten 5 vuoden aikana valtavaa edistystä. Mutta pääsääntöisesti ajoneuvot rakennetaan melko samalla tavalla, niin aika lailla tämmöiset yleissäännöt pätee ajoneuvon vahvimpiin osiin, missä oranssikaapelit kulkee, mihin voi koskea, mihinkä ei. Eli nekin ovat aika yksinkertaisia asioita loppupeleissä, mutta joissain tapauksissa näistä kyllä on sitten ihan tarpeen niin kuin hakea apua. Toteutustavat vähän vaihtelevat. Mutta jos joku nyt haluaisi sellaisen kortin tulostaa oma auto, niin mistä niitä voisi löytyä? Ihan hakusanalla Googlesta pelastuskortit. Okay. Löytyy usein, eli tietolähteet vaihtelee, mutta tänä päivänä, kun se löytyy sähköisesti niin helposti, niitä ei useinkaan välttämättä edes pysty aina tulostamaan ihan kaikkea. Mutta pelastuskortti, jos haluaa lisätä autoa, niin totta kai se auttaa. Mutta niitä ei välttämättä hoksata edes etsiä, koska niin. Me saadaan se niin nopeasti nykyään sähköisistä tietokannoista. Jopa tänä päivänä ihan jopa rekisterinumerolla pystyy hakemaan, okay. Jopa Suomessakin. Joo. Tämä antaa oikeastaan vain yleiskuvan siitä, että ei kannata lähteä opettelemaan jokaista automallin akkukoteloa ulkoa, koska jopa automerkit niin kuin oman merkkinsä sisällä tekee erilaisia akkukoteloita, niin tässä tulee oikeastaan pelastuslaitoksen suurin ongelma. Me tiedetään kyllä, kuinka akkupaketin kuuluu ajoneuvossa käyttäytyä tulipalossa, mutta sitä ei voi sanoa, että vaikka tuo käyttäytyy näin, niin toinen ei. Niin tässä tuleekin ongelma, koska nämä määräykset ei ota kantaa, kuinka esimerkiksi akkupaketissa paineen purun täytyy tapahtua tulipalossa. Se määrätään, että se pitää tapahtua, eli tällä estetään sitten ajoneuvon räjähtäminen, eli sähköauto ei räjähdä. Niin, se on niin kuin ero polttikseen, että poltti saattaa räjähtää, jos se tankki... No ei saa polttomoottorikaan auto räjähtää. Ja... Entäs kaasuauto, voiko se räjähtää, se kaasutankki? Painesäiliö voi pettää, mutta kaasusäiliöillekin on olemassa tiukat standardit, kuinka ne pitää rakentaa. Eli se ei käy, että nyt mennään vaikka jonnekin Motonettiin ostamaan joku halpa kaasusäiliö, ja mä teen tästä nyt maakaasuauton. Ei käy, se ei mene katsastuksesta läpi koskaan. Joo. Vaikka konversioautojahan Suomessakin on. Niin kaasusäiliöille ja akuille on samantyyppinen turvallisuustesti, eli joo, siellä käydään erilaisia rasitustestejä sille läpi. Joo. No niin, mitäs täältä löytyy? Sitten ainakin latauskaapeleita. Ja... Latauskaapeleita löytyy, ja löytyy itse asiassa jopa kaasutankkauspistoolikin. Eli pelastajille koulutetaan, kuinka latauspistooli saadaan ajoneuvosta tarvittaessa irti, eli korkeanitaajoneuvon laturi on käytännössä eräänlainen älylaturi. Mm-hmm. Eli tämä 2 ylintä nastaa täällä, niin ne vaihtaa datasignaalia latausaseman ja latauspistoolin väliltä. Joo. Eli jos jompaan kumpaan päähän tulee jokin häiriö, niin erittäin todennäköisesti sähkönsyöttö katkeaa siinä vaiheessa. Eli tämmöinen niin kuin luulo, että en voi sammuttaa sähköautoa, jos se on laturissa kiinni, niin ei pidä paikkaansa. Mm-hmm. Totta kai se tuo pieniä riskejä, mutta ne ovat täysin hallittavissa. Ja nämä on hyvin rakennettuja laitteita, mutta sitten on näitä ihmisiä, jotka tilaa esimerkiksi ohi maahantuojien jotain halpatuontia, ties mistä, niin mikään taho ei niitä loppupeleissä tarkkaile, niin en itse kyllä laittaa sellaista kotiin, enkä käyttää semmoisia kaapeleita. Joo. Eli tämä on väärä paikka ruveta säästämään tässä asiassa. Joo. Pelastajat koulutetaan ymmärtämään, että miten tämän pystyy tarvittaessa vapauttamaan sekä ajoneuvon päästä että latausaseman päästä. Eli täällähän on tahallaan tehty tällaiset lukitusnastat. Mm-hmm. Eli tällä ehkäistään myös ilkivaltaa. Eli nämähän on suhteellisen arvokkaita nämä latauskaapelit. Niin se saadaan kyllä pois, koska joissain tapauksissa pelastuslaitoksen voi olla pakollista liikuttaa korkeanitaajoneuvoa esimerkiksi vaikka maan alta. Niin me tiedostamme, että akuissa on olemassa uudelleen syttymisriski. Se ei ole mitenkään taattu, että niinkään, mutta se on mahdollista. Niin tällaisessa tapauksessa, jos me emme saa heti sähkömestä apuun,
me pystytään itse se vapauttamaan siitä. Mutta nyt kun sä mainitsit tuonne, että jossain parkkihallissa palaa sähköauto, niin miten se sammutus käytännössä tapahtuu? Et sammutetaanko se siellä hallis loppuun asti vai rahataanko se pihalle sieltä? No sellaista palokuntaa ei helpolla löydykään, joka pystyisi liikuttamaan palavaa tai kärryävää autoa. Se on itse asiassa hengenvaarallista toimintaa. Eli ei ne varusteet meitäkään loputtomiin sitten pelasta. Joo. Niin kyllä ne autot sammutetaan siihen paikkaan, missä ne on. Ja painotan nyt kyllä, että tällaiset onnettomuudet on erittäin harvinaisia. Kyllä autoja palaa parkkihalleissa. Syynä on lohkolämmittimiä, vepastoja, sähköjärjestelmien ongelmia, mitä on ollut tähänkin päivään mennessä. Mutta ei niitä kyllä toki useinkaan nyt tapahdu. Eli kyllä sähköautoa voi ladata ihan turvallisesti parkkihallissa, kunhan se järjestelmä on sitten vaan alan ammattilaisen asentamana ja tekemänä. Joo. Mutta se auto sammutetaan siihen paikkaan, mutta palaapa siellä maan alla nyt mikä hyvänsä. Se on kaikille pelastuslaitoksille varmasti haasteellinen keikka. Ja ihan ensimmäinen asia alkaa hallitusta savutuuletuksesta. Eli mitä paremmin se on huomioitu ennakkoon, niin sen parempi, koska savu on loppupeleissä se aina, joka tappaa ja levittää sitä tulipaloa. Mm. Ei se hyppääkään sitä autosta nyt ihan sillä tavalla niin kuin eteenpäin, ja tämmöiset väitteet, että sähköautopalot romahduttaisi parkkihalleja, niin ne ei perustu yhtään mihinkään. Joo. Sähköauto voi palaa, mutta loppupeleissä mikä niistä suurimman lämpökuorman tekee, niin kyllä se on muovit, kumit, kaikki vastaava muu, mikä siitä autosta löytyy. Mm. Eli siis tarkoitat sä, että se akku on viimeinen, joka palaa siinä autossa? No aika todennäköisesti, jos se syttyy jostakin muualta kuin siitä akustosta. Että kyllä se akkukin voi reagoida. Ja teoriassa, jos akkua lataa, niin se altistaa sen riskikäyttäytymiselle. Mutta kun se on pääsääntöisesti niin kontrolloitu ja yleensä aika hidas tapahtuma, varsinkin jos puhutaan normaalista taloyhtiöstä, niin se lataa sitä niin hitaasti ja se ei tuota esimerkiksi ylimääräistä lämpöä, niin kyllä se on huonoa tuuria, jos se siellä todella syttyy palaan. Joo. Mitäs täältä, mikäs tämä möllikkä tässä on? Tässä esimerkiksi meillä on yhden korkeaniteajoneuvon hallintayksikkö. Tämä on sen akun hallintajärjestelmä. Siihen on pistetty aika paljon rahaa ja vaivaa. Ja sitten jos me otetaan tämmöinen esimerkiksi powerbankki, niin tämä on sen akun hallintayksikkö. Mutta tämä maksaa alle euron tilattuna noista halpanettikaupoista. Ja tässä esimerkiksi ei ole minkäännäköistä lämpötilanhallintajärjestelmää, eli tämä on suoraan sanottuna vaarallinen. Joo. Mutta sitä ei tavantalla ja voi millään tietää. Tämä saattaa yliladata akkusylinterikennon, mikä tähän menee, ja tämä on suunniteltu vain yhdelle akkukemialle. Ja suurin osa ihmisistä ei ymmärrä akkukemioiden periaatteita. Niin tällaisia en lähtisi vertaamaan missään tapauksessa tällaiseen. Eli onko tämä aina niinku sen akkukotelon ulkopuolelle, että ne on niinku eri kotelot? Se riippuu. Okay. Eli se voi olla akkukotelon sisällä, se voi olla akkukotelon ulkopuolella, eli toteutustapoja on niinku huimasti erilaisia. Mutta edelleenkin loppupeleissä ilman hyvää softaa, se on vain kasametallia. Mm. Eli täällä löytyy kyllä itse asiassa turvajärjestelmiä, ja tässä esimerkiksi on pieni käytännössä pyrotekninen nalli, että jos autoon tulee vakava vika tai se tunnistaa, että se joutuu onnettomuuteen, niin tämä väkipakolla katkaisee sähkön syötön sieltä akustosta sinne sähkömoottorille. Okay. Ja sekin on vasta niin kuin tämmöinen ylimääräinen turvaominaisuus, mitä ajoneuvossa ei ole käytännössä pakko olla, mutta käytännössä monet autovalmistajat tänä päivänä haluaa maksimoida sen turvallisuuden juurikin tämmöisten syytöksen takia, että hei, sain teidän autosta sähköiskun, mitä en kyllä juurikaan sitten tiedä, että kenttäolosuhteessa olisi vielä käynyt kertaakaan. Niin. Täällä on ihan tällaisia perinteisiäkin sulakkeita näköjään. No kyllä, itse asiassa, että täällä on toinen sitten hieman vastaava osa, mikä täällä. Eli jos akku hitsaa niin sanotusti kiinni, eli akkuhan perustuu tämmöiseen releeseen kautta kontaktoriin, niin tämä liikkuu magneettikentän avulla tuolla, on sivulla muuten se kyseinen osakin vielä ihan avoinna, niin näitä pitää olla korkeaniten ajoneuvossa aina vähintään kaksi. Turvasäädökset edellyttää, että jos jompikumpi näistä toimii, niin jo heti kun katkee syöttövirto tänne, joka yleensä tulee 12-vuotiselta akulta, korkeaniten akku on poissa pelistä sen jälkeen. Joo. Ja niitä on tosiaan kaksi kappaletta, todennäköisesti tässä akussa täällä. Joo. Jos käy niin, että ne hitsaa kiinni, tällaisiakin tapauksia tunnetaan myös Suomesta, niin käytännössä siinä tapauksessa jompikumpi näistä sulake pamahtaa rikki tai täältä pyrotekninen nalli ampuu sen irti. Mm. Eli sekin on vielä varmistettu. Joo. Niin niitä on jonkun verran joskus jouduttu vaihtamaan esimerkiksi kolarin jälkeen.
Joo. Tuo on aika edullinen osa loppupeleissä. Joo. Mitä tämän metallikotelon sisällä? Siellä taitaa olla, olikohan se nyt inverteri? Inverteri varmaan. Joo, eli korkeudet ajoneuvostahan löytyy sekä tasavirtaa että vaihtovirtaa. Mm-hmm. Ja se, että voinko jäädä niin kuin akustoon niin kuin esimerkiksi kiinni sähköiskun seurauksena, ei. Koska kaikki akustot on tasavirta-akkuja ja ihmisen oma sähköjärjestelmä perustuu vaihtovirtaan, niin jos mä vaikka koskisin nyt akkuun ja saisin sitä sähköiskun, mikä on sekin vaatio yrittelijäisyyttä, niin lentäisin vaan siitä käytännössä pois. En jää siihen kiinni, niin kuin näissä jossakin nettivideossa näkee. Vaihtovirtaa löytyy sähkömoottorista. Mm-hmm. Mutta siihenkin, että pelastajat jäisi niin kuin sinne kiinni, niin sen auton täytyisi käytännössä liikkua, niin se on hyvin, hyvin epätodennäköinen vaihtoehto. Onko noin nyt niitä huoltoerottimia ja sitten oranssit? Kyllä. Eli täältä löytyy hiukan tämmöisiä pelastuslaitokselle tehtyjä ratkaisuja. Eli vaikka huoltoerotin, eli tämmöinen niin sanottu sokka, osa saattaa tämä hyvinkin tunnistaa, niin tämä on nyt käytännössä manuaalinen tämmöinen erotin tuosta akustosta. Pelastuslaitos saattaa tietyissä tilanteissa sitä käyttää, ja se kuuluu osin meidän protokollaan senkin takia, että sillä varmistetaan sen ajoneuvon turvallisuus sen jälkeen, kun se ajoneuvo lähtee eteenpäin esimerkiksi jatkokäsittelyyn tai hinausyrittäjän toimesta, niin noita ei käytetä siinä tapauksessa, jos ajoneuvossa nyt on esimerkiksi vaikka puskurihalki, mikä nyt on aika tyypillinen keikka. Korkeaniteen erottimia on pääsääntöisesti kahta tyyppiä, eli on tämä niin sanottu sokkamalli, joka yleensä löytyy suoraan akustosta kiinni. Ja sitten on tämmöinen niin sanottu klipsimalli, joka on erittäin tyypillinen muun muassa saksalaisissa ja ranskalaisissa, paitsi Renaultissa ja Fordeissa. Niin tämä on elektroninen erotin, eli tähän voi koskea niin kuin suurin piirtein, miten vaan siitä ei mitään ongelmaa tule, mutta koska tämä on oranssi väri, niin siihen pitää olla sitten erikoissuojaimet, eli käytännössä se tarkoittaa sammutusasua ja 1000 voltin eristäviä hanskoja, mitkä palokunnilta usein löytyy. Joo. Ne ovat halvat henkivakuutukset. Tuossakin pääsääntöisesti vaarana on valokaari, että jos sen ottaa raakana irti, niin ajoneuvoon tulee varmasti vikakoodeja paljon. Mm. Eli me pyritään myös siihen, että me ei rikota ehdoin tahdoin yhtään mitään. Joo. Ja niiden löydettävyys autosta saattaa olla jossain tapauksessa niin vaikea, että huomaa, että ne on pulttien takana jossain piilossa, niin ei niitä ole pelastuslaitokselle tehty. Mm. Tämä kannattaa pelastajien ymmärtää. Näitä tulee autossa vastaan, niitä tätä tarvii. Tämä on erittäin yksinkertainen. Otetaan punainen klipsi ulos ja vedetään. Tämä ohjaa noita korkeaniten releitä, niin ne aukeaa molemmat sillä hetkellä. Joo. Ja osa valmistajista tekee tämmöisiä hätäsilmukoita, eli nämä on myös yleensä elektronisia ohjaimia. Tesla on ollut tässä jopa edelläkävijä aikanaan. Niin, joo, tuommoisen muistan nähneeni jossain pilkisti sieltä. Kyllä, kyllä. Kyllä niitä löytyy. Ja tässä on esimerkiksi pienoismalli Tesla Model 3. He tekee tänä päivänä kaikkiin ajoneuvoihin niin sanottu kahdetitun järjestelmän. Eli konehuoneesta löytyy tuo hätäkatkaisusilmukka ja sitten täältä pikkuikkunan takaa löytyy tämmöinen vastaava, että jos ajoneuvo on esimerkiksi mennyt katolleen, niin sitä on helpompi käyttää. Okay. Sen saavutettavuus tällä konehuoneessa voi olla silloin hieman vaikea. Aika moni valmistaa sen sinne laittaa. Joo. Tämmöisiä ratkaisuja on, mutta niitä ei suinkaan ole esimerkiksi kaikilla valmistajilla, mutta kaikilla ne silti perustuu noihin samoihin vaatimuksiin, mitkä tulee sitten tuota ylimmältä taholta. Joo. No niin, siinä oli nyt tämä ensimmäinen osa tästä akkujen paloturvallisuusjaksosta tai haastattelusta. Iiro, tuli niin paljon juttuja, se oli niin paljon kaikkea mielenkiintoista, että on pakko jakaa tämä kahteen osaan, muuten tulee liian pitkä. Mutta pysy kanavalla, käy tilaamassa, käy kommentoimassa, mitä tykkäsit. Tykkää myös videosta ja palataan seuraavassa jaksossa sitten muun muassa niihin akkujen rakenteisiin ja erilaisiin sammutusmenetelmiin, miten niitä voidaan sitten niitä kuumenevia ja palavia akkuja jäähdyttää ja sammuttaa. Mutta me palataan sitten seuraavalla videolla. Pöi pöi!